Terve ja tervetuloa uuden videon pariin. Heti alkuun haluan sanoa, että tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Meluttoman kanssa. Ja tämän videon aiheena on tänään melueristys tai äänieeristys. Mulla on ton Pikiveneen moottorikoppa tässä ja se pitäisi äänieeristää. Katsotaan siihen tarvittavat työkalut ja tarvikkeet. Ihan ensimmäisenä tässä on Meluttoman Redus Pro äänieristettä ja sitten Redus Heat ja se laitetaan siihen päällimmäiseksi sitten ja näitä kahta mä käytän. Noita on olemassa erilaisia eri materiaaleja, eri paksuisia ja niitä voi yhdistää niitä paksuuksia tai materiaaleja, että saadaan mahdollisimman hyvä äänieeristys, mutta mulla toi sen verran ahdas toi koppa, niin mä käytän nyt näitä kahta. Sitten tarvitaan Sikaflexin 221 liimaa, millä noin laitetaan kiinni. Hanskat tietenkin, mattopuukkoa, rättiä, mittanauhaa. Sitten voi käyttää tämmöistä isoa pensseliä sen liiman levitykseen, tussi luonnollisesti. Sitten voi ottaa hiomapaperi, jos haluaa karhentaa sitä. Ja sitten tarranpoistoainetta, eli tällä pyyhitään ennen kuin ruvetaan liimailemaan mitään. Ja sitten mulla on vielä tässä viimeisenä Redus teippiä, jolla vedetään ne saumat kiinni sitten niin kuin lopuksi. Eli niistä saadaan siistit ja tiiviit. Mutta lähdetään katsoa, miten tämä homma tapahtuu. Aloitetaan työ puhdistamalla pinta, johon eristemateriaali tullaan kiinnittämään. Seuraavaksi otetaan mitat eristettävästä alueesta ja tehdään mittojen mukaiset leikkuusabluunat, esimerkiksi aaltopahvista. Sabluunaa hyödyntäen leikataan eristemateriaalista oikean kokoiset palat. Pyri tekemään leikkuvedot tasaisilla pitkillä vedoilla ja muista varata mattopuukon varateriä, sillä terät kuluvat eristemateriaalin mineraalin vuoksi. Testaa, että leikkaamasi pala istuu hyvin eristettävälle alueelle. Levitä liima puhdistetulle pinnalle, johon tulet materiaalin kiinnittämään. Pyri asettamaan liimaa tasaisesti eristettävälle alueelle, esimerkiksi aaltoilevaa kuviota hyödyntäen. Levitä liima pensselin tai vaikkapa pahvinpalan avulla. Kasta eristemateriaalin levy liimattavaa pintaa vasten. Huokoiset imevät itsensä liimaa seinästä. Ota levy irti seinästä ja anna hengittää vähän aikaa. Noin 1-5 minuuttia riippuen liimasta. Kun materiaali on saanut hetken hengähtää, niin aseta se tiiviisti paikoilleen. Jos sotket liiman kanssa, saat jäljet helposti pyyhittyä liiman ja tarran poistoaineella. Kun olet asentanut kaikki eristemateriaalit paikalleen, viimeistele materiaalien saumakohdat Redus Seal Tape teipillä, jotta saat siistin asennusjäljen aikaiseksi. On tuossa konekopan päällä tämmönen tarkastusluukku, mistä pääsee helposti tonne näkemään, että mikä siellä moottorilla on meininki, niin siihen laitetaan tämmönen lämpöeriste. Ja se on senkin takia ihan fiksu, että kun mä tykkään istua aika usein sen
sen konekopan päällä. Eli tää laitetaan ihan samalla lailla kuin toi itse eriste, eli tällä samalla Sikaflexilla laitetaan sitä tuohon pintaan ja vähän tasataan sitä, että se ei ole tommosena mutkasena tossa. Että se varmasti pysyy kiinni siitä sitten. Ja tähän sama juttu, että painetaan tää ensin vähäksi aikaa kiinni tuohon. Käytetään se kiinni siinä ja sitten otetaan pois. Ja annetaan olla 2-5 minuuttia. Nyt se on hengähtänyt vähän aikaa, niin laitetaan tää lämpösuoja tuohon, painetaan paikalleen ja annetaan sen kuivua, niin se on valmis sen jälkeen. Nyt on eristeet paikallaan ja mä vähän jännitin, että miten ne menee paikalle, että onko tässä kuin iso duuni, mutta ne oli itse asiassa yllättävän helppo asentaa, että leikkaamiseen meni eniten aikaa ja siihen vanhan niin kuin liiman poistoon, mutta muuten meni tosi helposti paikalleen ja tuli siistin näköinen. Nyt innolla odotan, että vene menee veteen ja pääsee kuuntelemaan, että kuinka meluton siitä tuli.